Aihe on pikkuisen hankala monellakin eri tavalla, eli tähän voisi käyttää paljon enemmän aikaa kuin tämä vajaa puoli tuntia, mikä on annettu. Ja mä käyn siis lyhyesti läpi sen niin kuin hallintonäkökulmasta tätä asiaa oikeastaan, eli lainsäädäntöä, joka kuulostaa tylsältä, mitä laki tällä hetkellä sanoo, mutta ennen kaikkea, mitä tämä uusi tartuntatautilaki, joka nyt siis mun ymmärtääkseni huomenna toivoakseni hyväksytään ja voimaan sitten tulee aika pian, niin sanoo sitten koskien nyt tätä henkilökunnan rokottamista potilaiden suojaamiseksi. Ja sitten ihan lyhyesti ne rokotteet, joista me tässä nyt oikeastaan puhutaan, ja ne ryhmät, joiden rokottaminen olisi sitten uuden lain myötä tulossa tehtäväksi. Ja lopuksi muutama sana siitä, että mitä tämä voisi merkitä. Ja varsinkin tämä viimeinen osa on kovin subjektiivista, koska tässä on 5 vuotta lakia tehty se, että se nyt näyttäisi lopulta toteutuvan, niin me ollaan nyt vähän sitten niin kuin toitumattomia siihen, että aha, nytkö se ihan oikeasti tapahtuu, niin tämä toimeenpanosuunnitelma vaatii vielä pikkusen hiontaa. Tämähän ei ole kenellekään uutinen, mutta mä ajattelin, että täällä on mediaa, niin täytyy niille kertoa, että sairaaloissa hoidetaan kyllä infektiopotilaita edelleen. Ja se johtaa siihen, että henkilökunta altistuu erilaisille mikrobeille työssään. Ja minkään valtakunnan mahdolliset suojauskeinot ei kokonaan poista sitä riskiä, etteikö tällaisen mikrobitartunnan sitten henkilökunta saisi, tai myöskin muut potilaat voi saada sitten siellä hoidon yhteydessä. Eli puhutaan hoitoon liittyvistä infektioista. Ja se on hyvä huomata, että ne paikat, joissa on paljon ihmisiä, joissa on paljon infektioita, niin ne on omia levittämään näitä epidemioita. Ja tartuntaketjut leviää osin sen takia, että terveydenhuollon toimipisteessä infektiot pääsee leviämään. Ja näin ollen, kun me nyt puhutaan henkilökunnan rokottamisesta, niin me puhutaan siitä, että me suojataan toki heitä itseään, me suojataan potilaita, että kun he menevät terveydenhuollon toimipisteeseen, he ei tarpeettomasti altistu infektioille. Mutta me puhutaan myös siitä, että näiden kahden ryhmän lähipiiri pyritään tällä suojaamaan. Eli itse asiassa se hoitohenkilöstöön kuuluva ihminen, joka ottaa rokotteen, niin se tekee aika ison palveluksen aika isolle joukolle ihmisiä. Se ei ole vain niin kuin oman itsensä suojaamista. Työterveyslainsäädäntö, työterveyshuolto ja työturvallisuuslainsäädäntö, molemmat antaa velvoitteen työnantajalle suojata, jos se vaan mahdollista on, niin henkilökunta erilaisilta työhön liittyviltä vaaroilta, joista infektiot on yksi kauan tunnistettu mahdollinen vaara. Sitten meillä on tämä niin kutsuttu neulanpistodirektiivi, eli valtioneuvoston asetus terävien esineiden ja niin edelleen, joka tuli tässä 2 vuotta sitten voimaan, joka vielä selkeämmin ja nimenomaan terveydenhuoltoalalla velvoittaa työnantajan suojaamaan työntekijät, jos vaan on olemassa rokote, jolla suoja voidaan toteuttaa. Ja kuka sitä toteuttaa, niin tietysti työterveyshuolto, kun on kysymys työsuhteisesta henkilöstä. Jos kysymys on opiskelijasta, niin silloin tämä homma on opiskeluterveydenhuollon tehtävä. Ja sitten meillä on koko joukko erilaisia pieniä väliinputoajaryhmiä, joilla sitten tämä tehtävä olisi primääristi kunnallisen terveydenhuollon tehtävä. Ja esimerkkinä vaikka aikuisopiskelijat, jotka saattaa suorittaa työharjoittelua terveydenhuollon toimipisteessä, mutta jolla ei ole oikeus opiskeluterveydenhuollon palveluiden käyttämiseen. Heidän tulisi saada nämä suojaavat rokotteet sitten kunnallisen terveydenhuollon kautta. Maksajasta voidaan sitten keskustella, jos se on kansallisen rokotusohjelman rokote, niin silloin valtio maksaa, mutta jos se on jotain muuta, niin silloin se voi olla henkilö itse. Kansallisessa rokotusohjelmassa annetaan influenssarokote, niin kuin tiedätte, ja siinä annetaan hepatiitti B-rokote opiskelijoille, joilla työharjoitteluun voi liittyä hepatiitti B-tartunnan riski.
työntekijöille annettava hepatiitti B-rokote kuuluu taas sitten työterveyshuollon tehtäviin ja myöskin työterveyshuollon maksamiin rokotteisiin. Eli nämä rokotteet ei tule kansallisen rokotusohjelman kautta. Ja nyt sitten, miksi tuossa on XXX, se tarkoittaa sitä, että kun uusi tartuntatautilaki tulee voimaan, niin myöskin tartuntatautiasetus ja STM-asetus rokotuksista uudistuvat. Niiden rakennetta muutetaan jonkun verran ja näitä pykäliä muutetaan asetuksista toisiin. Eli tähän tulee jonkun verran tarkennusta, mutta nämä perusperiaatteet tuskin muuttuu. Potilasturvallisuudesta säädetään terveydenhuoltolaissa. Ja siinä tämä perusperiaate, eli kaikki ne toimintakäytännöt, joilla pyritään varmistamaan potilaiden terveyden ja sairaanhoidon palveluiden turvallisuus, kuuluu tämän potilasturvallisuuden piiriin. Eli aina kun hoidetaan, diagnosoidaan, ennaltaehkäistään tai mitä tahansa tehdään potilaille, niin he on tämän potilasturvallisuuden lainsäädännön piirissä ja tämä siis velvoittaa terveydenhuollon toimipisteitä työskentelemään tämän potilasturvallisuuden eteen. Ja rokottaminen on toki mitä suurimmassa osin sitä potilasturvallisuutta myöskin. Ja nämä henkilökohtaiset suojaimet, käsienpesu, erilaiset toimenpiteet, joita tehdään hoitoon liittyvien infektioiden torjumiseksi, on toki osa sitä potilasturvallisuutta ihan yhtä lailla. Tämä periaate, että sairaana ei tulla töihin, on monessa terveydenhuollon toimipisteessä sääntönä. Ja te kaikki tiedätte, niin kuin minäkin, että tätä sääntöä rikotaan törkeästi jatkuvasti. Eli miten se nyt sitten haluaa nähdä, onko se korkea työmoraalia vai piittaamattomuutta työtovereiden ja potilaiden hengestä ja terveydestä, mutta töihin tullaan sairaana usein mieluummin, kun siirretään niitä tehtäviä sitten kollegoille. Eli komplianssi on huono, ja nyt sitten pari muuta näkökohtaa tähän asiaan vielä, tämä on teille tuttua. Monet virusinfektiot tarttuu ennen kuin oireet alkaa. Ja jos meidän pääasiallinen suojautumiskeino olisi se, että todettaisiin, että sairaana ei töihin tultaisi, niin se käytännössä tarkoittaa kuitenkin sitä, että ihmiset tartuttavat, työntekijät tartuttavat kuitenkin monia eri virustauteja siellä työyhteisössä tai potilaisiin ennen niiden oireiden alkamista. Eli tämä ei niin kuin keinona riitä kauhean pitkälle. Toinen asia on sitten se, että monet infektiot on oireettomia. Varsinkin kun on hyvä immuunijärjestelmä, terve työikäinen ihminen, niin esimerkiksi influenssan suhteen kokeellisissa tutkimuksissa, eli annetaan ihmiselle nenään influenssa ja katsotaan, että kuinka moni saa tartunnan, on todettu, että tartunnan saaneista noin kolmasosa on oireettomia. Eli tämäkin on aika vahva peruste siihen, että tämä sairaana ei tule töihin -periaate ei tässä oikein millään toimi. Tai se, että jos on flunssa, niin pannaan kirurginen maski päälle ja ajatellaan, että se sen verran suojaa pärskeiltä, että ei tartuteta muita. Eli näinhän se ei ole, että ihminen voi olla täysin oireeton tai sairastua vasta seuraavana päivänä ja siinä sitten tartuttaa muita. No nyt tässä uudessa tartuntatautilaissa on ajateltu, että meillä olisi nyt mahdollisuus merkittävästi parantaa potilasturvallisuutta ja suojata sekä työntekijöitä itseään että ennen kaikkea potilaita nyt sitten siellä terveydenhuollon toimipisteessä olevilta infektiotautiriskeiltä. Asia ei tietenkään maailmanlaajuisestikaan ole ihan uusi, ja tässä vain esimerkkinä New York Timesin editoriaali, jossa puhuttiin terveydenhuollon työntekijöiden velvollisuudesta ottaa rokotteita ja suojata tällä tavoin potilaitaan. Mitä se laki nyt sitten pitää sisällään, ja minäpäs kysyn teiltä, nostakaapas kättä, jos olette lukeneet uuden lain pykälät. Kuinka moni on ne lukenut?
Okei, sanoisin noin 5%, eli 19-20 ei tiedä, mitä laissa lukee. No, pykälä 48, joka siis tosiaan huomenna äänestyksessä toivottavasti hyväksytään, sanoo, että työskentelyyn sosiaalihuollon tai terveydenhuollon toimiyksiköiden asiakas- tai potilastiloissa, eli sosiaalipuoli asiakas, terveydenhuollon puoli potilas. Ja nämä tilat, niin nämä määritellään siis sellaisiksi huoneiksi, tai perusteluissa puhutaan myös odotus- ja käytävätiloiksi, tai sairaankuljetuksessa käytettäviin kulkuneuvoihin, joissa on mahdollisuus saada tartunta tai levittää tartuntaa eteenpäin. Eli jos tällaisissa tiloissa työskentelee ja hoitaa, tai on asiakaskontaktissa asiakkaiden tai potilaiden kanssa, niin näissä tiloissa saisi työskennellä vain, jos on riittävä rokotussuoja. Ja tämä kohdentuu nyt nimenomaan tämä velvoite työnantajaan. Eli työnantaja ei saa käyttää työntekijöitä tällaisissa tiloissa tapahtuvaan työskentelyyn. Se ei ole velvoite sinänsä työntekijälle itselleen, mutta totta kai se johtaa siihen tilanteeseen, eli jos työnantaja saa käyttää vain influenssarokotuksen saaneita henkilöitä vanhainkodissa, niin totta kai se kääntöpuoli on sitten se, että no mitä työtä tekevät ne ihmiset, joilla tätä rokotussuojaa ei syystä tai toisesta ole. Tuo erityinen syy tarkoittaa sitä, että jos kuitenkin joudutaan sellaiseen tilanteeseen, että tällainen ihminen työskentelee näissä tiloissa, niin siihen täytyy olla joku yksilöitävä erityinen peruste. Esimerkiksi se, että meillä ei tähän hätään löytynyt tähän leikkaukseen kirurgia, joka olisi influenssarokotteen ottanut, mutta se leikkaus täytyy tehdä. Tämä on erityinen syy ja se on ihan riittävä peruste siihen, että rokottamaton kirurgisen leikkauksen sillä hetkellä tekee. Mutta se ei käy, että näitä erityisiä syitä olisi sitten niin kuin työpaikan tällaisena yleisenä politiikkana, että meillä on näitä erityisen syyn ihmisiä ja sitten ilman erityistä syytä olevia ihmisiä, vaan tämä on tosiaankin tapauskohtainen yksilöitävä syy, joka sitten puolustaa sitä, että tällainen henkilö on töissä ollut. Ne rokotteet, jotka laissa mainitaan, ja nämä on siis lakipykälässä olevat, on tosiaan tuo tuhkarokko ja vesirokko. Niissä täytyy olla joko rokote tai sitten sairastettu tauti. Ja sitten influenssa, jossa sairastettu tauti ei tietenkään suojaa anna, täytyy olla rokote. Ja silloin kun hoidetaan noita imeväisikäisiä, niin silloin täytyy olla hinkuyskään rokote. Eli siinäkin sama juttu, että tämä tauti ei anna hinkuyskälle riittävää suojaa. Ja sitten annetaan velvoite opiskeluterveydenhuollolle, hoitakaa homma, sikäli mikäli kysymys on opiskelijoista, jotka tulee työharjoitteluun. Ja toi neljäs ton pykälän momentti tarkoittaa sitä, että työnantajalla ei ole oikeutta kysyä, että oletko ottanut rokotuksen. Sen sijaan työnantajalla on oikeus kysyä työterveyshuollolta, että ovatko kaikki minun työntekijäni soveliaita työskentelemään tiloissa, joissa on infektiolle alttiita asiakkaita tai potilaita. Ja, eli nämä henkilökohtaiset terveystiedot, kuten se, että onko ottanut rokotteen vai ei, niin nämä on luottamuksellisia ja nämä ei sinänsä ole niin kuin työnantajan asioita. Lain perusteluissa annetaan esimerkkejä tällaisista elimistön puolustusjärjestelmää merkittävästi heikentävistä tekijöistä, kuten vakavat sairaudet, syöpälääkkeet tai muut immuunipuolustukseen vaikuttavat lääkehoidot, jotka aiheuttaa sen, että henkilölle saattaisi tulla erityisen vakava infektio. Raskaus on tällainen ja myöskin ikä, eli alle vuoden ikäinen tai yli 65 vuoden ikäinen henkilö on niin kuin määritelmällisesti jo altis infektion vakaville seuraamuksille. Sitten todetaan, että
voidaan luottaa henkilön omaan ilmoitukseen, eli meillä ei ole tarvetta lähteä niitä 97%, jotka tietävät sairastaneensa vesirokon, niin testaamaan laboratoriossa uudelleen ja pohtimaan, että rokotetaanko vaiko eikö, vaan me voidaan luottaa ihmisen omaan ilmoitukseen. Mutta tietysti jos meillä syntyy epäily siitä, että suoja mahdollisesti ei ole kunnossa, niin on myös mahdollisuus tarkistaa se, velvoittaa, että se henkilön kelpoisuus tarkistetaan ottamalla laboratoriotutkimus, jolla katsotaan, että onko suojaa vai ei. Eli nämä mahdollisuudet on tässä, mutta tietysti vapaaehtoisuuden kautta, jos vaan mahdollista. Ja toi viimeinen perustelu on aika merkittävä, eli tässä todetaan, että jatkossa ammatinvalintaa harkittaessa pitäisi jo ottaa huomioon se, että käytännössä terveydenhuollon tehtävissä ja pitkälle sosiaalihuollonkin tehtävissä käytännössä rokotteita joutuu ottamaan. Sosiaali- ja terveysvaliokunta eduskunnassa käsitteli pitkään, mutta hartaasti tätä lakia. Mutta tämä pykälä ei tiettävästi herättänyt mitään suurempaa keskustelua. Myöskään perustuslakivaliokunta ei tähän sen kummemmin pysähtynyt. Eli tämä todettiin hyvin pitkälle ja lähtökohtaisesti niin kuin aiheelliseksi pykäläksi. Tähän ei esitetty erityisiä muutoksia, paitsi tuo viimeinen kohta. Eli nähtiin, että tässä rokotusten järjestämisessä menee aikaa. Ja näin ollen, vaikka laki tulisi voimaan, ja nyt mä en tiedä, koska se tulee voimaan, ehkä maaliskuun alussa, ehkä aikaisemmin, ehkä myöhemmin, mutta tähän rokotusten järjestämiseen on nyt kaivaltu tällä hetkellä vuoden siirtymäaika. Eli todennäköisesti keväällä 2018 Suomen terveydenhuollon toimipisteessä pääsääntöisesti työskentelee vain henkilöitä, joilla rokotussuoja on tältä osin kunnossa. Nyt ihan lyhyesti nämä rokotteet, joista me nyt tässä puhumme, ja johdannoksi tuo influenssa-asia, eli Yhdysvalloissahan on tällainen terveydenhuollon yksiköiden vaatimus siitä, että työntekijöillä on tietyt rokotteet otettuna ollut jo aika pitkään. Ja influenssarokotuksia koskien löytyy tällainen verkkosivusto, jossa on, jos oikein muistan, niin 662 eri organisaatiota vetoaa täällä tämmöisen pakollisen rokottamisen puolesta. Siellä on muun muassa pediatriyhdistys, siellä on perhelääkäreiden yhdistys ja oikeastaan kaikki merkittävät lääkäriyhdistykset ja infektiotautiyhdistykset Amerikassa. Ja influenssasta tuossa Ritva piti oikein kattavan esityksen, jota mä en missään nimessä lähde toistamaan. Totean vaan sen, että nämä, niin kuin huomaatte suomalaisistakin tutkimuksista, niin sekä potilaiden että henkilökunnan influenssan sairastumiset tapahtuu kyllä kovin samanaikaisesti. Eli on aika ilmeistä, että potilaat ja henkilökunta vaihtaa niitä viruksia keskenään. Ja sairastuvuus voi olla sekä potilaiden että henkilökunnan keskuudessa hyvinkin huomattavaa. Influenssarokote terveydenhuollon henkilöstöllä kuuluu siis kansalliseen rokotusohjelmaan. Terveydenhuollon henkilöstö on elämänsä voimissa ja kunnossa, niin kuin tiedätte. Heillä on hyvä immunivaste ja he saa rokotteesta myöskin hyvän suojan parhaimpina vuosina 90% vaiheilla. Jos rokote ja kiertävän viruksen viruskannat eroaa kovasti, niin totta kai se suoja jää alemmaksi. Mutta ehkä tässä yhteydessä olisi hyvä huomauttaa siitä, että, ja usein tätä on kritisoitu, että ei minun tarvitse ottaa sitä influenssarokotetta, kun eihän se teho ole 100%. Ja mun niin kuin vastakysymys on, että no, mikä se nyt sitten se tehoraja olisi? Että eikö potilaiden suojaamiseksi kannattaisi ottaa rokote, jonka teho on 10% tai 20 tai 50 tai 70? Että mihin se raja pitäisi lopultakin vetää, koska kysymys on periaatteesta siitä, että me halutaan suojata potilaita ja siinä sivussa totta kai itseäkin ja läheisiä näitä taudeilta. Eli mun mielestä se rokotteen teho tai sen teholuvun arvioiminen paremmaksi tai vähemmän hyväksi, niin ei ole niin kuin se olennainen asia.
Suomalaisessa tutkimuksessa on myös todettu, ja tämä ilahduttaa toki työnantajaa runsaasti, on se, että kun on rokotettu, niin on vähemmän kipeänä ja vähemmän pois töistä. Tuo 0,4 kuulostaa kovin vaatimattomalta, mutta jos Eeva tai joku muu voi kertoa, että paljonko HUSissa on henkilöstöä, niin se on kuitenkin aika iso määrä työstä poissaoloa, joka rokottamalla voidaan vähentää. Tutkimuksia on tehty hirveän paljon, ja nyt Cochrane katsauksessa, josta voidaan keskustella loputtomiin, siinä oli käyty läpi noin 150 randomoitua, kontrolloitua tutkimusta henkilökunnan influenssarokottamisesta, jonka lisäksi oli 250 observointitutkimusta aiheesta, eli on niitä nyt ainakin 400. Ja niin kuin kaikissa tutkimuksissa, niin tuloksia on laidasta laitaan. Mutta kyllä se vähän niin kuin nyt ilmastonmuutoksesta puhuttaisiin, niin suuri konsensus kuitenkin on se, että henkilökunnan rokottamisesta on merkittävä suojavaikutus potilaiden tai asiakkaiden keskuudessa. Tässä on yksi tutkimus, jossa todettiin ihan kokonaiskuolleisuudessa influenssakauden aikana selvä alenema, jos henkilökunta oli rokotettu. Vastaavasti on arvioitu tuo number needed to vaccinate, eli montako henkilökuntaan kuuluvaa tarvitsee rokottaa, jotta yksi tällainen tapahtuma pystytään estämään. Ja niin kuin huomaatte, niin nuo luvut on kovin alhaisia. Eli ei tarvitse olla rokotettuna edes kauhean suuri joukko, niin sillä on jo hyvinkin merkittävä vaikutus potilaiden tai asiakkaiden terveydentilaan. Sitten mennään eteenpäin. Vesirokko, muutama prosentti. Muistaakseni lapsensaanti-ikäisistä noin 5% ei ole immunologisten tutkimusten mukaan sairastanut vesirokkoa. Tauti on aikuisella kovin paha, ja se on aivan erityisen paha, jos kysymyksessä on sitten immunipuutteinen henkilö. Ja nämä pari ihmistä, jotka vuosittain kuolee vesirokkoon, on pääsääntöisesti nimenomaan syöpähoidossa tai elinsiirto tai muuten vakavasti immunipuutteisia henkilöitä. Ja on hyvin selvää, että henkilökunnalla, joka hoitaa tämmöisiä ihmisiä, niin kerta kaikkiaan täytyy olla joko vesirokko sairastettuna tai sitten rokote otettuna. Rokotteen suojateho on varsin hyvä, ja älkää vedotko siihen, että vesirokko on tulossa rokotusohjelmaan ja se lopettaa Suomessa vesirokkotartunnat muutaman vuoden kuluessa. Kyllä mä siitä huolimatta väitän, että työntekijöillä ja aikuisilla täytyisi olla se vesirokkosuoja kunnossa. MPR:n suhteen ollaan siis nyt tilanteessa, jossa toivottavasti vesirokon suhteen ollaan muutaman vuoden päästä, eli tautia ei meillä kotiperäisenä esiinny. Mutta joka ikinen tapaus, joka Suomeen tulee, yleensä päätyy Iltalehteen ja Iltasanomiin. Ja tuhkarokko varsinkin on yksi tarttuvimmista infektiotaudeista, mitä olemassa on. Eli keskimäärin yksi tuhkarokkopotilas tartuttaa 15 ihmistä ympärillään. Ja koska rokotteen suojateho ei ole ihan 100%, niin on erittäin tärkeää, että käytännössä koko väestö on suojassa. Ja totta kai myöskin sitten ja ennen kaikkea terveydenhuollon henkilöstö. Hinku, parisataa tapausta, ja nyt todennäköisesti tapausmäärät on nousussa tällä hetkellä. Eli muissa Pohjoismaissa puhutaan hinkuepidemiasta, ja todennäköisesti se rantautuu pikkuhiljaa meillekin. Ja sekä aikuisten että terveydenhuoltohenkilöstön rokotusten idea on se, että me suojataan niitä pikkuvauvoja, koska aina muutaman vuoden välein Suomessakin kuolee vauva tai vastasyntynyt hinkuyskään ennen kuin hän on ehtinyt saada rokotusohjelmasta suojaa. Ja nämä tapaukset on nimenomaan niitä, joita me nyt pyrittäisiin rokottamalla estämään. Ja ne rokotettavat ryhmät olisi nimenomaan lastenosastojen ja myöskin äitiysterveydenhuollon yksiköt. Ja sitten jos mennään terveydenhuollon ulkopuolelle, niin päiväkoti ja kouluhenkilökunta lähinnä sen takia, että monilla päiväkoti- ja kouluikäisillä on myöskin sitten nuorempia sisaruksia, eli sillä suojataan tällaisella cocooning-periaatteella niitä pikkuvauvoja perheessä.
Ja nyt sitten kysymys, mitä tapahtuu seuraavaksi, ja toivottavasti se ei ole tämän kuvan kaltainen ilmiö, eli terveydenhuollossa tarvittaisiin poliisia ja pyykkinarua, jotta ihmiset saadaan rokotettua. Mutta se, mitä me ei tiedetä, on se, että kuinka paljon tässä nyt sitten tulee olemaan rokotettavaa, ja tämä johtuu siitä, että meillä ei ole semmoista keskitettyä kansallista rekisteriä, josta me nähtäisiin aikuisten ja työterveyshuollossa pistettyjen rokotusannosten määrä ja kohdentuminen. HUSissa on esimerkkinä erinomaisesti onnistuttu influenssarokotekattavuuden kohottamisessa, mutta ei sielläkään vielä ihan ehkä joitakin yksikköjä lukuun ottamatta olla niin kuin 100%. Ja sitten varsinkin, jos mennään sinne sosiaalipuolen laitoksiin, niin rokotuskattavuus voi olla hyvinkin matala. Eli influenssan suhteen varmasti lisärokottamisen tarvetta on aika paljon. Muita rokotteita koskien jonkunlaista osviittaa ehkä antaa, ja tämä on vielä julkaisematonta tietoa. Tämä on Karoliina Koiviston lastenklinikan tutkimus. Tässä on katsottu immunisuojaa lastenklinikan henkilöstössä eri rokotteilla estettäviä tauteja vastaan. Ja niin kuin huomaatte, niin suoja on keskimäärin kohtuullisen hyvä, mutta että aukkoja kuitenkin on kohtuullisen paljon. Ja tämän tutkimuksen myötä näitä rokotettavia identifioitiin nyt kohtuullinen joukko, eli hinkusuoja oli noin joka 7:nnellä, joka 8:nnellä puutteellinen. Ja tätä siis ei pystytty mittaamaan immunogeenisesti, koska me ei tiedetä, mikä sitä hinkua vastaan suojaa, minkälainen laboratoriokoe siinä auttaa selvittämään tätä. Mutta MPR:n suhteen niin noita rokotettavia oli siis kuitenkin reilusti yli 20%. Ja jos ajatellaan, että vesirokkoa sairastaneita tai sairastamattomia olisi enimmillään noin 5%, niin varmaan me puhutaan, jos karkeasti pitäisi sanoa näiden muiden rokotteiden kuin influenssan suhteen, niin siitä, että noin joka kymmenes terveydenhuollon työntekijä tulee tarvitsemaan jonkunlaista lisärokotetta. Ja nyt sitten huomisen jälkeen niin mä toivoisin, että te kaikki työpaikoilla kerrotte, että tartuntatautilaki on tullut voimaan ja siinä on pykälä 48 ja vuoden siirtymäajan kuluessa niin pitäisi saada rokotusasiat työpaikalla kuntoon. Teidän pitäisi myös sitten määrittää ne potilas- tai asiakastilat, joissa työskentelyssä rokotussuoja pitää olla kunnossa. Mä oletan, että piha- ja puutarhatyöntekijöillä sillä ei ole vähäisimmässäkään määrin väliä, että ollaanko rokotettuja vai ei. Mutta että rajavetoa varmasti joudutaan tekemään esimerkiksi nyt siivooja tai keittiöhenkilökunta ja monen muun ammattiryhmän suhteen. Eli teidän pitäisi tuottaa toimipaikkakohtaisesti se tieto, että missä tiloissa työskentelevät ja mitkä ammattiryhmät tulisi jatkossa olla rokotettuja. Ja sitten te annatte tämän tehtäväksi työterveyshuollolle laittaa homma kuntoon. Ja rokotteet toki pitää hankkia, eli lukuun ottamatta tuota influenssarokotetta, niin tämä on myöskin muistettava budjetoida. Eli kun sitä rokotehankintaa jonkun verran tulee, niin tämä täytyy nyt budjetissa ottaa sitten kyllä huomioon. Ja THL tulee järjestämään toki verkkoluentoja, koulutusta asiaan liittyen, ja varmasti tästä tullaan puhumaan paljon nyt tulevan vuoden aikana, että miten tämä käytännössä järjestetään eri paikoissa. Niin kuin mä sanoin, mulla ei ole vielä valmiita ratkaisuja tähän ollenkaan, ja mä epäilen, että ne parhaat ratkaisut löytyy paikallisesti, ei suinkaan niin kuin THL tai ministeriön puolelta. Ja tämmöinen hieman hurskas toive on, että tämä onnistuttaisiin toteuttamaan hyvässä yhteishengessä ja ymmärryksessä, eli näitä ristiriitatilanteita, joita tässä lain valmistelunkin aikana jonkun verran on nähty, niin pystyttäisiin välttämään. Eli tässä nähtäisiin, että tämä on todellakin meidän kaikkien yhteinen etu, että henkilökunta on laajalti rokotteilla suojattu ja se vähentää heidän ja se vähentää potilaiden tartuntavaaraa. Kiitoksia. Minä lopetan tähän.
Tiedän, että kaikilla olisi jo kiire sinne syömään ja pois ja kelle juuri.